Terve. Mä oon Minna Oulasmaa, parisuhde- ja seksuaaliterapeutti. Terve. Minä olen Mika Pesonen ja minä olen pankkimies. Mä haluan kertoa teille, miten me tavattiin Mikan kanssa. No ei tosissaan. Mä tavattiin netissä. Kyllä, nettitreffeillä. Ja siis aikaa kulunut sen verran, että se oli tammikuussa 2014. Tähän. Tässä on meidän yhteinen lapsi. Tämä oli hyvä parisuhdetesti. Kyllä kirjan kirjoittamisella tutustuu toiseen aika syvällisesti. Nimenomaan. Ja nyt on kuule semmoinen ajatus, että tehdään tämä kirja YouTube-sarjaksi, siis vlogeja. Ja vuonna 2018 joka viikko julkaistaan jotain, ja ne jotain perustuu nimenomaan tähän kirjaan. Aina joku yksittäinen juttu erikseen. Katsotaan, riittääkö meillä kestävyys ja kunto näiden tekemiseen, riittääkö sulla kestävyys ja kunto näiden katsomiseen, mutta veikkaan, että on hauskaa ja hyödyllistä. Tule mukaan. Tule mukaan.